Jaha, oli vähän kylmä toi aamupäivä, niin on pakattu niinku nallekarhu paksusti vaatteisiin. No, nyt ollaan kuitenkin Pulkkroonalla. Justiin tuli Pulkkroonalle, kello on jo 12:30. Tää on vähän niinku aikataulusta oikeastaan jäljessä. Mutta eipä tässä mitään hätiä, että tästä alkaa avoimet vedet ja pääsee vauhdilla eteenpäin. Siinä on komea loki. On. Todella hieno. Sielläkin on. Matilda seilaa nätisti ja edellä menee yksi toinen karhu tuolla. Ja nyt on sitten nenä kohti Helsinkiä. Tämmöstä se pitäisi olla, että nyt kun paistaa, niin täällä tarkeneekin lepposa. No niin, sama päivä. Äskeinen auringonpaiste, mutta muutama tunti myöhemmin. Enpä tämmöstäkään sääilmiöä aikaisemmin tavannut, että se hyvä aurinkoinen puhuri muuttui ihan tyyneksi ja lähestulkoon ja hyvä kun pääsi eteenpäin hitaasti. Sitten tuli oikein napakka puuskittainen tuuli, mitä se on vieläkin, joka toi mukanaan sitten aikamoisen sumun, että tossa mäellä on 3 tuulimyllyä. Ne vaan on siellä pilvissä. Ja vähän se paksunee täällä alhaallakin. Ollaan nyt tuossa koko lailla Högsaaren kohdalla. Ja jatketaan tästä nyt ainakin tonne Hiittisiin. Katsotaan mitä se sumu käy, että lähdenkö mä siitä sitten Hankoon. Jos se vähän aukenisi siihen mennessä. Jees. Se pohjoispuolella nyt ja tuulee suunta muuttuu otolliseksi, eli päästään vähän sivutuuleen ja kohta myötälaitaseen, sivumyötäiseen laskettelee käytännössä melkein Hankoon saakka. Hangon kohdalla tulee yksi pieni vastainen. Katsotaan mikä on juttu siellä sitten. Keli muuttui taas ihan täysin. Elikkä sumu oli välillä jo suhteellisen sakeeta. Sieltä vaan ilmestyi niin sanotusti asioita, toisia veneitä ja muuta. Nyt se justiin muuttui taas aurinkoiseksi, sumu kaikkos suhteellisen nopeasti. Ja tästä taitaa tulla ihan lepposaa iltamenoa vielä.
No niin, kapteenin logi perjantaille, mikä ikinä päiväys onkaan, taitaa olla 15.6.2012. Aamulla tein pieniä huoltotoimia ja tsekkailin paikkoja. Sitten puuhin ton luodon, tarkistin läpi. Se on tuossa, sieltä on vähän valokuvia ja videon pätkääkin. Ja kävin siellä niin kuin luontokävelyllä. Mielenkiintoinen paikka, ne onkin karuks mestaksi. Siellä kasvaa semmosia päivän kakkaroita ja systeemeitä. Ne selviää vaikka välillä aalto lyökin yli. Näköjään ainakin jonkun aikaa selviää. No nyt mennään vähän matkaa tosiaan Hankoa kohti takaisin. Kierretään tossa olevat kivet. Ja mennään tonne isolle 9 metrin väylälle vähän ulemmaksi, että siellä tuuli piisaa. Koska tuulta tarvitaan. Meinaan jääkaappi oli hotkassu akut tyhjäksi yön aikana. Tai niin tyhjäksi, että kone ei jaksanut lähteä käyntiin, niin se ei jaksanut pyörittää sitä. No, hätä ei mitään. Purjeillahan siitä saaren rannasta lähtee vanha merikettu, karhu, ahma, susi, mikä ikinä onkaan. Ja taas ollaan matkalla. Saa nähdä, saako ne akut toivuttua sen verran tuossa matkalla, että sitten Suomenlinnassa tänään illalla niin starttaisi. Se helpottaisi kummasti laituriin menoa, jos näin käy. No, annetaan niitten nyt lepäillä tässä, ettei käytetä sähköä sen kummemmin ja sitten nähdään uudestaan. Kaunis sää tuli. Tänään on ehdottomasti sortsikeli. Blogit on muuten toiminut aika hienosti. Aivan mainiosti. Sekä nämä skuuttiblogit että Jenuan skuutit. Hivenen toisenlaista purjehdusta. Kevyt myötätuuli. Muutamia metrejä sekunnissa. Aurinko paistaa. Lämmintä. Välillä kuuluu joku moottoriveneen pörinä tuolta ja lokkien kirkkumista. Ja siinähän se sitten onkin. Alko. Ei nimeksikään. Niin kuin näkyy. Tässä sitä sitten vaan suihjaimaan. Katsotaan jääks tästä mitään. Tuollain. Silmille tässä nyt yhden avikointia. No justiin ylittänyt Porkkalan selän ja tässä zoomailen noitten valaistujen linjojen mukaan. Tää on aika komeeta itse asiassa. Ne keskikesähetket, niin ne on aivan loistavia tähän hommaan.
päin seiniä vähän korjataan noin.